Non-immersed-myötypsauri täällä jälleen kerran Dark Soulsin nimessä maailmassa. Eli mulla on tässä vielä tänään näköjään puoli tuntia aikaa suurin piirtein rekordaan. Niin mä katsoin nopeasti vähän noita walkthrough-ohjeita, että miten me tästä päästäisiin eteenpäin. Sanotaanko suoraan, että mä en todellakaan olisi tätä keksinyt itse. Eli me näytän tästä Hades Tower of Flameen ja me puhumaan yhdelle kaverille. Eli tosiaan tää oli semmoinen, että missä sun pitää puhua tyypille, joka sitten tulee tonne... Hetkinen, mutta tää on väärä bonfire. Joo. Elikäs sitten, se pitäisi olla täällä näin. Elikkä kissan talon vierestä olevat portaat. Se pitäisi olla täällä katsomassa jotakin outoa viritelmää. Me pitäisi puhua sille ja antaa se 2000 sielua ja se avaa meille reitin sinne, minne me halutaan. Eli täällähän sinä olet, joo. Lovely thing reveal, and this, you lovely thing, only runs on miracles. Shall I provide you with one? Noin. Eli nyt päästiin sitten tänne. Elikkä... Päästä vihdoin jatkaa seikkailua. Nähdään. Rootwater. Onko? Miten mä teen? Rajulla vedellä. That water is so metal. Elikkä. Juostaa seinää vasten, ettei juosta alas vahingossa. Hyvä. Mä ehdin jo luulla, että tää on tunneli tää paikka, mutta ei ollutkaan. I don't know who you are, but believe me, the frailty of the wind disrupts the dark. Leave me and I'm in. Leave me and I'm interested in one thing, dog. You haven't the gift. Okei. Okay. Miks on pussi päässä? Dude. Bussi päässä. Jep, eli nyt päästiin videokin eteenpäin. Tällä kertaa tarvittiin vähän tuota Valtru-ohjeistusta, mutta... Ei kai se haittaa paljon ainakaan. Itselleni ihan mä tätä vaan spoilaan silloin. Plus yritän pitää videoiden pituudet sillä lailla suhkat järkevinä. Musta tuntuu, että toi on myrkyllistä. Joo, se on myrkyllistä. Mut se on sieni. Kai. Treasure. Tästä alas vai? Kai. Mikä? Vai täältä alas? Vai? Ei, tuonne pääsee tuolta myöhemmin. Tuonne pääsee vasta tuolta myöhemmin. Oli trumautus, sori vaan. Rauta. Viettäkäämme hetki katsellessa maisemia. Taas on muuten hieno paikka. Hieno metsä on siinä. Metsässä on lintuja. Linnut on kivoja. Ne ei koita syödä sun. Ainakaan aina. Tässä pelissä saattaa hyvinkin koittaa. Jep. Mä oon nyt häiritän, mikä saare siellä alhaalla. Pitää päästä jo. No, olkoot. Kerkee niitä sitten yksin pelatessa joskus. Koittaa hankkia kaikkia aarteita. Treasures.
Alright. Assassini. Ja archeriini. Voitte ammus kyllä rauhassa. Miepengon paikkoja nytten. Ei saa häiritä. Tässä on ovi. Ovesta tuli läpi. Tyyppi. Hei. Sun pitäis olla kuollu jo. Joo. Elikkä. Tuo on kiinni. Joten mennään tänne. Moro. Aika niiliä. Racket red eye orb. Otsia pojaa. Kato. Aiko reitti? Laskettu aiko reitti. Speedrun tactics. Koitettu joku ikävä ja lyömä. Tai siis mä en tiesi, että tätä reittiä pääsee tänne aarteen luokse, niin mä sen takia hyppäsin tänne alas. Hello, Proud Knight. Okei. Okay. Jep. Blended. All blended. Ei ollut vahinko. Jep. Ja sitten mitä päästä pois. Sieniä. Ah. Lisää sieniä. Toi ei näytä sitä, että tonne kannattaa hypätä. Jos mä hypin sienetä sienelle, niin pääsykö mä sillä tavalla pois täältä? Koitetaan. Kato. En mä tiesin taas. Jep, meillä on ovi, mutta meillä ei ole tapaa avata sitä ovea. Tiedän vaan. Kato, on mulla ihan warpoint tossa valmiina. Koska nyt kuitenkin ollaan tutkittu tää alue täältä, niin ihan niinku tarkoituksella käytiin siellä. Me voidaan teleportata tänne bonfireen takaisin ja jatkaa matkaa. Koska kuitenkin me tossa yksi vihollinen tarvittiin tappaa, niin... Niin, ei hirveesti haittaa, vaikka backtrackataan tuonne näin. Sinne nää kaverit. Kaverit on hengessä. Noin. Tulee tää paikka. Missä on kaasujuttuja. Sieniä. Tai en tiedä mitä, perhosia. Asioita. Ton saa työnnetty ton puun tuolta, tai kaadettu ton puun jotenkin. Voitais käydä tuolla noin joo. Oho, oho. Noin. Sitten. Tuvuora. Ja viimetteeksä. Noin. Täällä on taas suljettu ovi. Voit päästä jonnekin, mutta ei mennä sinne vielä. Ja ensin. Tänne. Tuossa on tuli, minkä vois tyttää. Kaivo. Tai joku Teisi Sparta mesta. Bandit's knife. Joo. Ehkä ei kuitenkaan pitää tonne kaivoa. Tai itse asiassa... Ah, on tää tikkat. Mä luulin, että tää oli umpikko ja sanoin, joo, itse asiassa hypätään kaivon. Mut ei sittenkään.
Mut päästiin tänne katolle. Katotaan nyt just nuijasankareita. Nää jätkät on niin nuijia. Poison Mosa Life Chemi. Ok. Löytyykö mitään hyödyllistä? Ei. Toi... Mitä luultavammin, niin tästä vaan... Todetaan alas. Päästään takaisin tänne, joo. Tänne mistä tultiin. Sitten vaan tänne, tää tulee kaveri oven läpi. Kop kop. Taas mä tiesin, että sä oot tyyppi, mutta mä säikään niitä silti. Kuolen vaan nyt pois siitä, mä enääks tapella. Joo. Enikäs sitten. Mennään tänne, mutta ollaan tällä kertaa juoksematta alas mistään kierrekkäät. Tää tikkaat. Tikkaat jonnekin. Moro. Musta tuntuu, että tosta me voitais hypätä tonne noin, mut... Wow, wow, wow! Kire. Mites tää nyt olisi tarkoitus parkkoida täältä? Taisin hypätä taas ummikuja. Joo. Niin minä tästä tuntuu näitä tikkaa taas kuitenkin, katsoa, että mitä täältä löytyy. Tää taitaa olla jossakin se puu, mikä voidaan potkaista alas. Jep, täällä. Ja täällä on bonfire. On kyllä tiheä tahti tässä paikassa bonfireja, kun. Ja mitä sanoa. Niin, tuolla on. Tästä vaan juoksee tähän, ei. Tuolla on bonfire. Tässä on bonfire. Kaikki on pannut aireja. Toi, joo. Elikkä mitä luultavammin mä nyt viittin käydä hakemassa ton. Tai koittamassa hakea ton aarteen tuolta, koska... Koska me ollaan tässä nyt kuitenkin ihan sen vieressä, niin... Noin. Sitten. Ei. Toi on vähän liian pieni toi alusta. Antaako vaan olla? Antaa olla, joo. Turha meidän tosta alas hyppi enempää. Jatketaan eteenpäin tätä paikkaa. Ei dropannut tortsia. Oro. Olitte siinä puun takana odottamassa. Narkisol Lost Undead. Joo, kelpa. Tuon mä halusin vieläkin tuota, mutta kun mä en... No, olko, että me hyppii sitä omalla ajalla joskus sitten. Lesilta. Yle isompi kaveri. Täällä kaasupilviä. Paljon asioita. Paljon le-asioita. No niin. Ne on perusia. Moro vaan. Mitä jätkä? Hienot aseet. Antaisitko ne mulle? Pyydän kauniisti. Saa lyödä. Tiedän. Ja tonne meidän varmaan pitää mennä, niin... Tonne pääsen. Varmaan tuot ylhäältä. Veikkaa sen.
Hui. Kuollut. Joo. Ei saa säikytellä. Soul Spear. Onko? Okay. Täältä? Poison Moss. Noin, nyt ollaan käyty se katsostamassa. Sitten käydään täällä seuraavaksi. Puuttuuko tästä yhdestä noin? Alterit ei. Täälläkään ole mitään. Täällä. Täällä. Ei ole mitään. Morning Stallion, Larry Solf, named the soldier. Wow, jättöjen luolta. Saadaan life gemia ja myrkytytään siitä hyvästä. Ahap. Täällä oli tommonen kaveri. Täällä on toinen tämmönen kaveri. Aromaattista limaa. Mä oon aina halunnut aromaattista limaa. Aha, se oli kaksi kertaa. Onpas tää nyt porukka. Hyvät bileet. No. Tietikä sä, kun on yhdestä lyönnistä. Ollaan kuin archeri vielä hengissä. Flame butterfly. Au, siinä. Noin. Ei ole enää. Mikästä tolppa. On tolppa. Hieno tolppa oli. Täällä on vipu. Moro. Väännetään vipaa, kato mitä vipu tekee. Vipu laskee ison sillan, ok. Asia selvä, vipu. Sitten. Mulla ei varmaan täällä ole mitään, mitä mä en olisi tutkinut enää. Ei kai. Elikkä se meinaa sitten, että jatketaan matkaa. Matkaa ison sillan yli. On täällä. On täällä, mutta hetkinen. Mä epäilyttää nää kannut. Mä en tiedä. Noin, eli vähän aikaa vielä voidaan pelata. Elikkä. Joo. Mennään tää paikka tästä nyt. Vaikka läpi ja. Dude. Pois sitä tulee sitä palatta. Poltatte itten. Alright. Elikkä mennäänkö koloon vai mennäänkö? Mennään koloon. Tää on mitä? Lukittu paikka, missä on bonfire. Elikkä mä veikkaan, että kolosta löytyy avain. Mä en tykkää tuosta naurusta. Spooky Scary Skellingtons. Ja kirous. Ruukkuja. Merkki kävi vahinko. Spooky, scary, skeleton. Kootkaa itsenne. Ei ne koko itse. Mä luulen, että ne oli kaksi samaa, mitä mä tappuin koko ajan.
Jikes. Jikes. Ah, joo, kyllä. Ne spawna. Retreat. Käydään nyt tää kattomassa sitten tällä puolella, että jos täällä olisi vaikka se avain tuohon bonfireen, niin vittis mennä tuonne spookiskeriskeliin tuon paikkaan sitten torchin kanssa. No. Mä otan niinku jokaiselle turpaa vähentää kerran. Joo, tota noin. Täällä onkin tie. Tervehdys herra nuijamies. Tervehdys herra jousimies. Tervehdys herra nuijamies ja herra jousimies. Noin. Noin. Ah, tää taitaa olla se avain. Käydään katto. Koitta. Taas oli hyvä pelisuunnittelu. Mä menin tänne ensimmäisenä ja satuin löytämään savaimen. Eli ne on ehkä jotenkin loogisesti ajatellut, että toi on loogista, että tuossa mennään alas. Tai sitten jos mulla kävi vaan tuuri. Toinen vaihtoehto. Joko hyvä pelisuunnittelu tai tuuri. Saatiin tästä bonfire jälleen. Ah, tää on tää kaveri taas sillannossa. Onks tää kuin eri kaveri? Ai. You've set me free. Now I can find him. Kosto kaveri. Ok. The cheeky prick. Musta tuntuu, että toi tulee tappaa joku tärkeä. Fist bump. Jee. Yeah. Joo. Page. Toi... Eikös... Oliko se Page se kaveri, joka oli siellä... Siellä. Forest of the Fallen Giantsissa siellä. Siellä sanoi, että... Linnassa. Mikä oli sitten, lähetti mut sinne käytöön, mikä oli täynnä niitä luurankoja. Oliks se Paith? Hetken, ei mennä tonne ylös vielä, kun mennään se alapaikka. Alapaikka taito loppu. Sitten vasta tonne ylös. Voitaisikö tää human effikikin? Effikikikin. Ai jaa. Taas kiva sillä, että joo, et tipun alas, mutta mä vittin lyödä sut, että mä ite tipun alas. Käydään tää alakohta täältä loppuun. Niin, voit tulla pihalle sieltä. Noin, sieltä lentää kohta nuoli. En lentänytkään. Poison arrow. Käypä. Merciless Roenna. Aha!
Melko arvotonta kyllä, kun tullaan selkä. Odi. Tietenkin mä taas ottaa sen shieldin tosta päälle. Noin. Nyt on vähän tilaakin. Noin. Siitä se Red Panther on hoidettu. Merciless Heroin has been vanquished. Mä oon siis viikatte, se on hieno. Ei sitten, human effekti vaan. Viikatteen ois ottanut mieluummin. Ja täällä on umpikuja lopulta. Hyvä. Eli saatiin ainakin se yksi reitti tutkittua siitä. Sitten on se silta, mikä menee tuosta sivuun päin. Mä luulen, että se menee vaan sinne luurankopaikkaan myöskin. Jonne me ei vielä ehkä haluta kuitenkaan. Mä halutaan tutkia kuitenkin vähän ensin sitä muuta paikkaa täältä. Ja mä luulen, että mä lopettelen tämän jakson ennen kuin me mennään tonne. Joo, täällä on Skellingtoni. Skellingtonia, niin annetaan niitten olla ihan rauhassa spookelmassa siellä. Elikkä sitten seuraavaksi tää yläpaikka täältä. Täällä oli jotain. Jokin linnu. Moro. No, taas meni niin huonosti kuin vaan mahdollista toi fight. Noin. Flame Butterfly. Tonne jatkuu tie. Ei ole mitään muuta, eli jatketaan tänne. Ei jatkukaan. Tuolla on tunneli. Nyt vaan mietitään sitä, että yritänkö mä hyppii ton? Tuossa selvästikin on hyppy, minkä voi hypätä. Tuossa noin. On toi hypättävissä. Ja kuitenkin... Hetkinen. Joo. Niinkä... Elikkä... Käydään sitten tuossa bonfirella, mennään vähän katsomaan jotain luurankopaikkaa tuolta. Kai mulla sen aikaa, sen verran aikaa vielä. Moro! Sä vaan niinku ilmestyit siihen sillä. Blup! Moro! Mä oon hengissä. Don't worry. Ei sattunut. Joo. Eikä spooky, scary bonfire. Sä oot vieläkin täällä hengailemassa. Dodi. Meillä on 10 minuuttia aikaa tutkia tää paikka. Ei väärä nappula. No. Hui. Okay. Luovuttias. Noin. Eli jos mä nyt arvaan oikein, niin nyt noin luurankokaverit kuolee lopullisesti.
Ja kuten arvasin. Arvasin oikein. Varataan vaan tuota. Okei, joo, taavua tää riitti. Tuohon vähän valoa meillä. Sitten. Miten mun olisi tarkoitus päästä tonne? Niinku hetkinen, kyllä tämmönen reitti on. Taaskin jäi vaan huomaamatta. Joo. Taaskin oli vain sokea. Täältä taitaa olla taas luuranko. Vai? Jos ootatte ihan pienen hetken, että mä saan tuon torsin takaisin päälle. Noin, paljon parempi. Pistää ensin luurangon pinoon. Sitten tuolla on toi noitaakka. Kukaan näköjään. Parkkourin takana tällä kertaa. Au. Noin, se vaalea lopullisesti hyvä. Hyvä, hyvä. Eikä täällä ei ole enempää noita, eli voidaan käydä tutkii täältä. Ah, ok. Eli tästä löytyy Flame Butterfly ja saadaan tästä reitti tänne. Mä en tiedä mitä mä tästä hyödyn, mutta... No ok, nyt on kuitenkin tää paikka täältä hoidettu. Täältä mä taisin tulla tänne sisälle. Eiku jaa, tää on tää. Titan the Shard ei 3 kappaletta. Nice. Tota ei pitänyt painaa. Mun piti sammuttaa toi tortsi. Ei turhaa pidetä sen tää päällästä. Niin tuo sisällä ei ollut mitään. Mutta täällä on jotain. Skeleton Lords. Ok. Joo. Au. Ah, ok. Elikkä täällä on... Wei. Ah, ok. Te toimitte tällä lailla. Tuosta life gemee pari kappaletta. Aha. Tota noin. Me tarvitaan ydinaseita. Tai joku tuhaseita. Sitten kello. Elikkä strategian muutos. Meidän pitää tappaa näistä yksi kerralla. Noin. Otetaan noin meidän sielut tuolta vielä. Eli nyt sitten pitäis paunat niitä pieniä skeletoneja jostain. Eikö? Ah, spauna hyvä. Aha. Aha, aha.
Noin. Tää tosta potionin assuun ja... Tapetaan toi viikatehermanni. Koska se oli melee. No. Kukas tän nyt vaan? Tule tänne sieltä. Tulkee tänne Skellingtonit. Noin. Se taas on viimeinen näistä. Joo. Eli nyt voidaan tappaa tää viimeinen. Bossikaveri. Mikä se kuoli aika helposti. Mikä tuolla spawnaa? Ei. Noin, tää fight taisi olla tässä. Tänään toi viimeinen rullakaveri. Noin. Victoria Shield. Skeleton Lords oli siinä. Se oli semmonen suhkat helppo fightti. Vaan tajus, ettei hakkaa kaikki samaan aikaan. Täällä ei oo mitään luutittavaakaan, ei. Eli käykö tässä mitään muuta sitten, kun jatketaan matkaa. Eli tänne suuntaan. Kun tuolta tultiin tuolta toisesta suunnasta. Päästään eteenpäin. Ja tää pitäis, koska tossa oli bossi, niin tää pitäis kohtapuoli löytyy. Löytyy seuraa bonfire, ja sit sen jälkeen lopetellaan. Eli lasketaan vaan tää silta tästä. No montako skeletonia on sillalla? 0. Noin. Ah, mä katsoin, että se on kuoppa. Sillä, että en juoksekaan. Jep. Tonne ei oo takaisin menemistä. Harvest Valley. Tuolla on bonfirekin. Ok. Elikkä Harvest Valleys on... Ei. Onks se puhua mulla? Are you a traveler? I'm Cloanne. A Norstone. I travel about collecting rare stones. Which I never planned to visit this gods forsaken, but I don't know. I must have just wandered it. But now that I'm here, I've been scouting around. Oh, don't look at me. Many of these stones are quite useful. For instance, oh, now your ears prick up. I've extras if you can pay. No interest. Elikäs sitten. Jak. Lima. Noin. Elikkä. Nyt ollaan sitten löydetty reitti tänne. Harvest Wallowsi. Joka näyttää aika poison paikalta. Jee, taas poisoni. Mähän tykkäsin niin paljon sitä poisonista siellä. Kultsis. Joo. Tai klutteris vai? Joo, klutteri on se ensimmäinen paikka. Ja sitten toiksi kultsi josta toinen. No joo. Eli katsotaan tästä level upista sitten lopetellaan tällä kertaa. Eli me pallotaan seuraa kerralla Dark Soulsin ihmisen maailmaan. Se on... Moro.